Heinäkuussa 1911 Hiram Bingham löytää inkojen kadonneen kaupungin Machu Picchun. Saman vuoden joulukuussa Roald Amundsen saavuttaa Etelänavan. Kaksi viikkoa myöhemmin sinä synnyt Kotkassa. Jäljillesi ei ole helppo päästä. Lopulta pesänhoitajan kautta saan yhteyden serkkuusi Lappeenrannassa. Häneltä löytyy vanhoja valokuvia sinusta. Olet pyykkäri Alma Laasosen ja lämmittäjä Otto Kovasen esikoinen. Kaksi vuotta jälkeesi sinulle syntyy pikkusisko, Martta.